Raskaat kantamukset, silmän kantamattomiin jatkuvat kivilouhikot. Puuskaiset vastatuulet, toistuvat vesisateet, raekuurot. Raskas hengitys, lihasten jatkuva pakotus, hiestä kastunut aluskerrasto. Se, että jokainen askel sattuu, niin se vie vähän iloa siitä vaeltamisesta myös. Et ei se nyt oikein näinkään voi mennä. Alkoi kyseenalaistaa koko reissua. Mitä mä täällä teen? Miksi me tultiin näin haastavaan paikkaan uudestaan? Onko jotain, mitä mä oon unohtanut viime vuodesta? Sarekin lähes 2000-metriset rosoreunaiset vuorenrinteet hyökkäävät kohti taivaan kantta. Sadan jäätikön sulamisvedet laskevat laaksoihin synnyttäen lähes ylitsepääsemättömiä vuolaita virtoja, hiljalleen vuosimiljoonien aikana kaivautuen yhä syvemmälle, yksi vierivä kivi kerrallaan. Ruskan loisto värjää laaksot kertaalleen ennen talven pimeyttä. Vuoren tyvet oranssilla pensselillä kirkkaiksi maalattuina, lumihuiput valkoisina taivasta kurotellen. Mistä tietää rakastuneensa erämaahan? Raskas kantamus tuntuu kevyeltä selässäsi, ja vaikka päivän aikana askel hidastuu ja jalat lipsuvat louhikossa, jatkat eteenpäin. Luonnon kauneus saa vastatuulen tuntumaan kevyeltä hivelyltä poskipäissäsi, ja hengityksesi rytmittyy luonnon luontaiseen sykkeeseen. Kömmit lämpimästä makuupussista raikkaaseen pakkasaamuun uskomattoman kauniin maiseman edessä. Sinua on jälleen muistutettu ympäröivän luonnon kallisarvoisuudesta. Märät vaatteet eivät enää haittaa, koska sade on oleellinen osa luonnon kiertokulkua. Lihasten kolotus kertoo vain tarinaa siellä vietetystä ajasta. Mielen valtama levollisuus, sen parantavasta voimasta. Lähdettiin tästä Kvikkjokista, mentiin veneellä joen yli ja sitten noustaan tommoselle Vallevarre. Se on tommonen tunturi ylänkä. Siihen on nyt reilu 500 metriä tässä nousuu metsän läpi ja sitten jatketaan siitä sitten eteenpäin. Että tänä ensimmäisenä päivänä niin varmaan joku reilu parikymppiä pitää mennä, että tulee aika tiukka päivä ja varmaan sellaista reilu 700-800 metriä tulee nousuja heti alkuun. Niin se on kyllä rinkka painaa, mutta askel on toisaalta ensimmäisen päivän vähän kevyempi, niin ehkä jaksetaan puristaa. Tää lähdettiin tästä hyvissä ajan 8.30. Tuntuu, että ruskaa paljon pidemmällä kuin viime reissulla. Nyt on vasta 5. syyskuuta ja täällä alkaa olla jo ihan kunnon ruskan värejä. Viimeksi tuntui, että oli ihan vihreitä, kun lähdettiin sieltä. Tässä tulee aikamoinen sade rintaan päälle. Näkee oikein, kun puskee tollanen seinämä tuolta takaa. Ja ihan hirveä tuuli. katsottiin, että jonkun säätiedotuksen mukaan tulisi 19 milliä tänään. Se on aika paljon vettä kyllä. Mutta toivottavasti ei nyt ihan niin paljon tulisi. Mut se on hauska, kun tuolla kun katsoo toi vasemmanpuoleinen nyppylä, niin me ollaan niinku sen vasemmalta puolelta tultu viime Sarekin reissulla alas. Ja hauska huomata, että ollaan niinku tutuissa ympäristöissä, alkaa tunnistaa näitä ja näkee reittejä, missä aikaisemmin mennyt. Niin... Semmonen jälkkäri. Joo, tosi kevyt retki eväs. No, mutta semmonen ensimmäisen päivän luksus. On hyvin. Edetessämme Vallevaggen laaksoa pitkin kovassa vastatuulessa rinkat alkoivat hetki hetkeltä painaa enemmän selässämme.
Alussa meidät yllättänyt askeleen keveys alkoi tuntua mielikuvituksen sepittämältä harhalta. On tää aikamoista vastatuulta ja kylmää ja rakeita sataa ja just mentiin joen yli, varpaat ja näpit aivan jäässä. Ei tää maastakaan nyt ehkä mikä kaikista mukavin kuljettavaa oo. Tää oli niinku heti sinne kylmään ja kivuliaaseen päätyyn ydintekijöihin. Kyllä. Viimeksi aika helteellä, niin nyt otettiin heti. Aloitettiin siitä mihin jäätiin. Ai. Siis on leputtaa taas. Mä mietin tässä, että miten mä oon taas täällä. Itkeekö vai naurakseen? Jotenkin tuli kohtaus. Hysteeri. Tää on ihan hankala. Alussa oli helppoa. Jotenkin sitä aina löytää itsensä täältä ja sit silti varsinkin jälkikäteen nauttii siitä. Eikö tällä hetkellä ole nautinnollinen olla? Tällä hetkellä se, miltä tää nyt näyttää. Ja Saara sanoi, että nyt tuli vastaan stoppi. Jalat ei liiku. Jalat ei enää liiku, niin muistaaksenikin on ollut näin rankka päivä. No ei kyllä ole ollut varmaan. Niin vielä tää sääolosuhteet tähän päälle. Tänään oli kyllä rankka päivä. Lähettiin sieltä Kvikkjokista. Eka siinä oli se 600 metriä nousua lounaspaikalle ja sitten vaan hihku ilosta, kun oli helppoa ja kevyttä mukavasti. Kartalla näytti, että vaan jatketaan flättiä, semmoista hyvää laaksoa. Ja sit yhtäkkiä unohti vaan mitä tää saare on. Et katsoo karttaa, näyttää, että tämmönen loiva laakso. Ja sit siellä onkin ihan jäätävän jyrkkä se rotko. Ja eikä mikään pikku loiva laakso. Ja sit siellä on kivikkoa ja rakkaa ja hurja vastatuuli, joka vaan hidastaa. Tulee semmosia kuuskia, että meinaa lentää nurin. Tultiin yhteensä 22 kilsaa ja lopulta nousuun tuli 1200 metriä. Ja kaikki nämä tai tollaset maaston haasteet ja sään haasteet siinä matkalla, niin alkoi kyseenalaistaa koko reissua. Et mitä mä täällä teen, miksi me tultiin näin haastavaan paikkaan uudestaan, onko jotain mitä mä oon unohtanut viime vuodesta, että tätäkö se olikin. Et jotenkin. Eilinen oli kyllä aikamoinen. Se tuuli oli kyllä ihan hullu. Siis niinku sellaisia tuulenpuuskia, mitkä pakotti ottaa harha-askelia ja sivuaskelia silleen yhtäkkiä vaan työntää sua. Sitten kun laitettiin tää leiri pystyyn, niin yöllä joskus 5-6 aikaa, tai siis se kova tuuli oli koko ajan silleen niinku oikeesti paukutti ja
Sitten yöllä vielä 5-6 aikaa mä heräsin ja se oli silleen ihan mutkalla toimeen ja taimainen kaari siinä. Alkoi vähän pelottaa oikeesti, että kestääkö toi teltta silleen, että milloin se kaari napsahtaa poikki. Mä kävin kiristelemään niitä. Sitten äsken tilasin säätiedotuksia ja tällä hetkellä nyt kun tää tuuli on laantunut, eli täällähän nyt ei juuri tuule mitään tällä hetkellä, niin, tai nyt tuulee tuolla ulkona jonkun verran, niin se perustuuli on 7 metriä sekunnissa ja nämä tuulenpuuskat 22 metriä sekunnissa. Ja nää ei ole niinku yhtään mitään verrattuna siihen eiliseen tai yölliseen. Se yöllinen oli silleen, mä yritin ottaa jotain videoa siitä, mutta en mä tiedä onnistuiko, koska mä en vaan pysynyt silleen paikallaan pystyssä silleen, että paikallani, vaan se tuuli vaan työntää silleen ne puuskat mua ja mä heilun siinä, yritän pitää sitä kameraa ja hytisen ihan sikakylmä silleen, ihan jäässä ja ja sitten pelkään teltan puolesta, että se hajoaa. Mä veikkaan, että ne oli jotain ainakin 30 metriä sekunnista puskiin. Ne oli ihan tajuttoman kovin. En ole kyllä koskaan ollut noin kovassa tuulen puskassa. Silleen, että ei oikeasti pysy pystyssä. Oli vähän tiukka aloitus kyllä. Nyt on kyllä paikat jumissa jo valmiiksi. Piti kivillä sitten stabiloida ne kiilat sinne, koska muuten ne olisi vaan lentänyt ne kiilat sekä varmaan ne narutkin lähtenyt vaan niistä kiiloista pois muuten, mutta sitten siinä on just se huono puoli, että meillä oli nyt yksi telttanaru melkein poikki, toinen oli vähän rispaantunut, mutta se ei näyttänyt silleen pahalta, mutta se toinen oli käytännössä melkein poikki, mutta siihen vedettiin vaan semmonen solmu sen toiselle puolelle, niin varmaan se siihen solmukohtaa kestää. Jos olisi keskellä yötä pamahtanut poikki, niin sitten olisi voinut olla entinen kaarikin sen lisäksi. Pakko käyttää niitä kiviä, kun on niin kova tuuli ja niin puuskittainen tuuli, mutta sitten toi on just se kivien käyttämisen heikko puoli, että kun ne rispaa. Ja täällä on vaan tämmösiä kunnon rosoreunasia, että se kyllä hankaa pahasti noita naruja rikki. Tää oli jotenkin tosi rankka päivä mulle tää toka päivä. Jotenkin ihan imas niinku eilinen mustamehut. Ei yöllä ehtinyt kyllä palautua ja oli jotenkin tosi silleen tahmeeta ja hidasta ja rankkaa. Ihan kuin olisi joku viikon ollut jotain. Alkoi tässä aamulla pohtia ja kyseenalaistaa omaltakin osin sitä, että onko tässä järkeä, mutta sitten taas tällaiset maisemat niinku tässä, niin se kyllä muistuttaa, että tän takia täällä ollaan. Tää on tää sivurinne ja pajopusikka, niin aika lyömätön yhdistelmä. Vuoren rinteen kipuaminen tuntui kestävän ikuisuuden, koska askel oli hidastunut ja lyhentynyt edeltävän päivän kovan rasituksen takia. Kuitenkin kivikon takaa kohaava pilviin kurottava Chahchan luminen vuoren rinne piti mielialan korkealla vetäen meitä puoleensa. Ai vitsi.
ottaa se paksuuntuva takki mukaan. Ja sit vois olla tuolla ulkonakin. Onks kylmä? On. Ja nukkuu kaikki vaatteet päällä. Tai ei ollut ihan kaikki vielä. Mut monta kerrosta. Ja 2 lämpöpussia Ja mitäs mä nukuin? Makupussi vaan peittona. On tää kyllä eri. Mulla oli merinauluskerrosta ja makupussi peittona, kun oli niin kuuma ja Saara vetää kaikki tavarat päälle. Me ollaan nyt tässä Löptäkjärren lähellä olevan pienen lammen rannalla ja pohditaan meidän reittiin. Me mennään tänne Njotsvaggeen. Tää on tosi jyrkkää tässä tää puoli, mutta sitten kun katsoo tarkemmin, niin tossa kohtaa se alkaa vähän loivenemaan. Niin sitten mä pohdin, että alkuperäisesti meidän pitää mennä tänne pohjalle ja sitten tonne, missä menee tää polku. Mut sitten jos me pikkasen alettaisiin mennä loivasta, tossa kohtaa pystyy just ehkä kävellä, niin me säästettäisiin 80 metriä laskuun ja nousuun. Ja me voitais mennä vaan tätä reunaa pitkin sitten nousta hiljalleen tänne. Mutta on just tosi vaikea, kun nämä 20 metrin viivat ja sit kun alkaa mennä tosi tiheästi, niin se alkaa olla melkein niin kuin pystysuoraa siinä vaiheessa, että pitää tosi tarkkaan katsella ja vertailla vähän, että mistä ollaan itse tultu aikaisemmin, että onko toi mahdollista kulkea. Mutta mä sanoisin, että tosta ei ole mahdollista, mutta tosta alkaa olla mahdollista. Joo, nyt oli hyvä kyllä, kun sai kunnon yöunet, varmaan 9 tuntia ainakin nukuttiin. Ja sille toi paljon energiaa, kun toissa yö oli kyllä sellainen, että mä nukuin, oli jotenkin niin rasittunut, että se ei saanut nukuttuakaan kunnolla, niin nyt on levännyt olo ja mä luulen, että tästä päivästä tulee kevyempi päivä. Joo, ylityksiä vai? Joo, mutta ne on yleensä mun silleen ihan mukavia hetkiä, koska on nää vähän huijaussukat, neopreenisukat, niin tavallaan jalka ei kastu ollenkaan siinä, jos on lyhyt ylitys. Joo. Ainakin niin kauan, kun tää ei oo päästänyt vielä vettä sinne sisään asti. Pikkuhiljaahan se vettyy. Mutta tuolla edessä on nyt parten massiivia ne huikeat vuoret, mitä me katteltiin viimeksi sieltä Luohtolahko ylänkö-alueelta. Oi vitsi, on kiva nähdä taas samat vuoret uudestaan. Ja nyt ne näkyy ihan kokonaisuudessaan. Wow. taas ollaan niinku ihan jossain muualla maailmassa, jossain kaukaisilla korkeilla vuorilla. Tuolla aikaisemmin saattoi vähän kyseenalaistaa tätä meidän reittivalintaa, tulla täältä näiden korkeiden ylänköjen yli, mutta eihän tämmöisiin maisemiin pääse kuin vähän näkemällä tuskaa tai kokemalla tuskaa jaloissa. Et kyllä se sit onneksi palkitsee. On vaikea kuvailla sitä tunnetta, mitä koimme Njotsavagen tullessa kokonaisuudessaan näkyvien rinteen takaa. Maisema oli henkeä salpaava. Aikamoinen yllätys tuli tuolta vastaan. Tai ei se yllätys ollut, mutta siinä näkee kuitenkin vaan viivoja ja tässä näkee oikeasti sen maiseman. Niin aivan uskomaton. Jyrkän rinteen laskeutumisen aiheuttama kipu jäi jonnekin noiden jyrkkien vuoren rinteiden taakse varjoon. Rinnettä pitkin valuvat pienet purot pitivät kasvillisuuden vehreänä yhdistyen yhä suuremmiksi virroiksi lähestyessään laakson pohjaa. Laakson pohjalla virtaava joki pauhasi äänekkäästi syöksyessään kymmeniä metrejä jälleen seuraavan merkkaamattoman vesiputouksen kohdalla. Tähän erämaahan olimme rakastuneet.
ollaan nyt tuon ensimmäisen ja toisen järven välillä ja sitten tähtäimen naiset, jos jaksaisi mennä tuon vikan järven päätyyn. Ja Ahassa on yksi klöntti melkein. Yksi hedelmä. Yksi hedelmä. Tuosta kun lähdettiin tauolta, niin askel oli kevyt ja nopea ja vankka ja sitten mietittiin, että kyllä tästä vielä painetaan 5 kilometriä tohon suuntaan. Mutta sitten tultiin tällaiselle aivan täydelliselle, tasaiselle paikalle, mistä avautuu tällaiset näin eeppiset maisemat. Ja sitten mietittiin, että ei tällaisia varmaan kyllä tuu vastaan ihan tosta nurkan takaa. Et tehdään semmonen hurjaakin hurjempi ratkaisu, että leiriydytään jo 6. Mutta ei tällaista telttapaikkaa, missä on ihan tasainen ja tämmöiset maisemat, niin ei tällaista telttapaikkaa voi niinku jättää käyttämättä. Et laitetaan tähän teltta pystyyn ja iltatoimille. Täällä on tulossa palakpaneeria taas. Sieltä Vätsäriin kuivasista ekan kertaa totesin, että se oli tosi helppo kuivata. Ja myös tosi täyttävä ateria, ainakin siellä Vätsärissä. Silloin sama annos oli, että nyt on ihan täynnä, ei jaksaisi enää yhtään, mutta katsotaan, tää varmaan uppoo vähän nopeammin. Nyt mä teen tän kaiken tälleen yhdessä kattilassa vaan. Kyllä se niinkin menee, että kaikki on vaan sekaisin, niin se säästettiin painoa ja otettiin vaan 1 kattila. Mut silti mango chutney. Mut tällä kertaa minigrit pussissa. Aha, ultralaittia. Ruoka on valmista. Näyttää hyvältä. Laitetaan sitä tänne lämpöpussiin vielä. Se pitää sitä lämpimänä. Noin. Ja meillä on reissussa vaan 1 lautanen, koska ultralight. Ultralight 30 kiloa ja ultralight 25 kiloa. Niin. No, mutta jostain pitää säästää, kun haluaa niin paljon karkkia mukaan, niin se on sitten 1 lautanen ja 1 kattila. On kyllä mega hyvää. Vaikka on noin maisematkin hienoja, niin on se kyllä pakko sanoa, että kyllä tää on yksi mun lempihetki päivässä. Kun kaikki paikat on niin jumissa ja nyt on vaan silleen, että vatsa täynnä. Makaa vaakatasossa pehmeällä alustalla. Toinen käsi karkkipussissa, toinen pitää kirjaa ja hyvä kirja meneillään. Niin en tiedä minkälainen maisema saisi olla, että mä nyt menisin sitä katselemaan. No, on katseltu hetki aikaa. Mä oon tehnyt taas tämmösiä omia pikapuurosekoituksia. Melkein kaikessa niistä on omenaa, koska omena on helppo kuivata. Ja sit siitä tulee tosi paljon makua siihen puuroon. Ja sit tuolla on kans kuivattui marjoja. On kyllä hieno, kun noi pilvet roikkuu tuolla huippujen yllä. Jes, eli nyt poistutaan Sarekista ja Njotsuvagiasta ja suunnataan tonne Padjalanttaniin. Ja nyt olisi tarkoitus 2 päivässä päästä sinne suurille järville asti, mikä tarkoittaa kyllä reilun 20 päivämatkoja. Mutta me toivotaan, että toi Padjalanttana on sellaista Suomen kaltaista loivaa tunturin rinnettä, eikä mitään tällaista jyrkkää vuoristoa niin kuin tää Sarekki on. Sitten jos me päästään sinne 2 päivässä, niin se tietäisi, että me saadaan pitää siellä 1 välipäivä. Koska muuten ei pitää välipäivää, kun pitää lähteä takaisinpäin. Niin kuin, tää vähän... Oho. Tuli taas tehty vähän optimistinen reitti. Kartalla on helppo piirrellä ja sit se on vähän vaikeampi kävellä näitä samoja reittejä.
Ja sinne karttaan on musta tietysti merkkaamat kaikkia kivikkoja ja muita. Tai että se on helposti näyttää silleen, että hei, että tossa on ihan valkoista. Eli ei kiviä, ei pöheikköä. Totahan vaan painaa, mutta sitten siellä saattaa silti olla louhikkoa ja kivikkoa. Ja... Tää on kartassa tää meidän puoli on ihan tismalleen samannäköinen kuin toi toinen puoli, mikä on tämmöistä jyrkkää rakkakivikkoa. Kun me katsottiin eka, että no mennään tuota toista puolta, että se on ihan samannäköinen kuin tää toinen, mutta ei. Kyllä sitten paikan päällä huomaa, että kumpi puoli on kuljettava ja kumpi ei. No ei tääkään huono telttapaikka olisi ollut, jos tänne kolmannen järven päätyy olisi päädytty. Hienosti kiiltelee toi märkä kivi tuolla. Siinä on nyt Padjelanttan. Näyttää vähän tommoselta käsivarren erämaa, vähän loivempaa, mutta kyllä sielläkin aikamoista nyppylää on, vaikka kartan perusteella näyttää aika tasaiselta. Että joku uhkaava korkea vuori tuolla pilvien peitossa suoraan edessä. Mulle on ollut ainakin mun polville liian fyysistä noin ensimmäiset päivät nyt. Alkoi semmonen molempien polvien kova kipu, mutta onneksi on Burannaa ja saaralle kevensi aika paljon mun painoa. Se jaksaa kantaa. Sillä jotenkin kivut vaan häviää aina yöllä ja sitten seuraavan päivän se on aivan fresh ja itsellä vaan tuntuu kerääntyvän vaan päivä toisessa jälkeen kivut vaan pahenee. Ja ei kyllä mitenkään palautumaan, mutta se on joku tommonen teräsnainen. Näin se menee. Jotenkin sitä energiaa löytyy kyllä. Niin. Tai voimaa. Sulla on niinku voimaa ja kestävyyttä. Se on musta niinku jännä kombinaatio. Ei tähän ehkä hauisvoimaa tarvii. Sitä ei tarvii, eikä sitä oo. Oi. Aurinko. Aurinko. Ihanaa. Tuolla on Jotsavagge, mistä tultiin. Siellä on Sarvesvagge. Mentiin sieltä eteenpäin ja noustiin Luottolahkolle. Ja... Vinkkejä voi kysellä. Jep, missä on suurin tuska? Suurin tuskien taivaalla. Niin, jos sitä kaipaa. Jep. Tää on kyllä hauska tää Padjelantta. Tää on niinku, ei tajukkaa siitä kartalta, kuinka hyvin toi sarrekki näkyy tästä koko ajan noin vuoret. Ja muutenkin paljon jylhemmän näköistä kuin mitä se kartta antaa niinku uskoa. Että tosi hieno paikka kyllä. Tosi karu ja kivikkoista, mutta silleen paljon helpompaa kulkua kuin sarrekissa kuitenkin. Että... Tosiaan toi polvi alkaa olla kyllä sen verran kipeä, että siinä on jonkunnäköinen patellajänteen rasitusperäinen tulehdustila ja nyt tarvittaisiin sitä lääkäreiden määräämää klassista lepoa ja Burannaa löytyy, mutta lepoa on hyvin vaikea järjestää täällä. Saikullakaan ei oikein mitään tee nyt. Kyllä me sen verran tehtiin muutoksia, että lyhennetään parilla kilsalla tätä päivämatkaa ja huomenna me halutaan päästä sinne järven rannalle, mutta mennään jonnekin vähän lähempää paikkaa. Että sitä lyhennetään ja ollaan 5 kilometrillä. Ja onneksi tuo loppumatka niin on mahdollista mennä tuota Padjelantta-Ledeniä pitkin, että sitten on pikabaana pois täältä, että jos ei pysty sitten muuta tehdä. Saarella oli joku tarkennus pikabaanaa. Tää Markuksen mainitsema pikabaana, semmonen 100 kilsan pikabaana takas Kvikkjokiin. Mut polku menee. En mä puhunut mitään pituudesta, Niin, vaan nopeudesta. Niin on se pikaisempaa kuin mennä täällä omia reittejä, mutta ei se mikään pikainen ulospääsy ole. Hyvää huomenta. Huomenta. Onks turvatusta?
Ei pahemmin. Ei niin pahasti kuin siellä ylhäällä. Jep. Miten nukuit? Hyvin täällä nukkuu kyllä. Nukahtaa joskus 9. Silmät ei pysy enää auki. Mut sit herää 6. Joo, eilinen ilta meni vähän pohtia sitä meidän reissun jatkoa, kun piti mennä sinne Padjelanttaan, niin niille suurille järville, ja se oli se meidän niin päätavoite tässä reissulla. Mut nyt toi mun polvikipu on kyllä pahentunut sen verran, että me alettiin oikeasti pohtia, että onko siinä järkeä. Ja eilen sitten illalla mietittiin pitkällisesti ja päädyttiin siihen, että ei siinä ole kyllä järkeä lähteä sinne, että sinne on vielä Linnuntietäkin parikymmentä kilsaa matkaa ja siinä menee pari päivää sinne ja sitten sieltä tosiaan olisi sinne Kvikkjokiin melkein 100 kilsaa. Tuossa eilen kun mä kävin hakee ihan vaan vettä tuosta meidän lähellä olevasta lammesta, mä voin nyt siis nopeasti näyttää mistä. Jo toi lyhyt matka tästä teltalta tonne lammelle, niin ilman mitään kantamuksia, niin oli niin kivuliasta mun polville, että jos me nyt vielä jatketaan tästä pidemmälle, niin ei varmaan mitään hyvää seuraa siitä ainakaan. Et ei se nyt oikein näinkään voi mennä, että tämähän vaan pahenee koko ajan. Ja kurja tehdä tällainen päätös, varsinkin kun se oli se meidän päätavoite päästä niille järville, mutta toisaalta ei tässä oikein muitakaan vaihtoehtoja ole. Tällaista välillä on, ei tässä nyt silleen mitään sen suurempaa. Se jää ensi kertaa jos johonkin hamaan tulevaisuuteen. Ne ei nyt välttämättä edes niin kauas, mutta vähän tietenkin harmittaa. Mutta sitten toisaalta, jos miettii eilistä päivää vaikka, niin se, että jokainen askel sattuu, niin se vie vähän iloa siitä vaeltamisesta myös. Että se on oikeastaan pystynyt keskittyä siihen, että miten saa pidettyä sitä painoa pois polvilta. Ja se oli vähän sellaista hammasta purren menemistä, että ei sekään nyt ehkä tässä ole ihan tarkoituksena. Että nää nyt on kuitenkin silleen isossa mittakaavassa aika pieni juttuja. Et hetkellisesti harmittaa, mutta ei se sitten. Hieno reissuhan tää on ollut ja tulee vielä olemaan toi loppumahetki, että ei se silleen nyt mitenkään niin merkittävästi haittaa myöskään. Suunnitelma on, että tehdään nyt pari tällaista puolikasta lyhyttä päivää. Edetään varmaan joku 10 tai jotain sinne päin. Sitten katsotaan, mistä löytyy joku kiva paikka. Kun sitten pari päivän päästä me koko päivä sataa aika paljon. Sitten se on hassu, miten tää sää muuttuu. Sen jälkeen tulee muistaakseni sakeet lumipyryy. 14 senttiä sataisi lunta. Menee pakkasen puolelle ja mielenkiintoista nähdä, mitä siitä tulee. Sehän olisi tosi hienoa, jos me ollaan siellä Tarradalenin laaksossa silloin ja se värjäytyisi valkoiseksi ja sitten olisi oranssiin ruskaa, niin se olisi ihan täydellistä. Nyt on aika tämmönen kahtijakoinen päivä, että sataa välillä ja nyt yhtäkkiä alkoi paistaa ja sitten tuolla tosi tummia pilviä toisaalta ja toisella auringonpaistetta. Niin ei oikein tiedä mitä laittaa päälle, että vetääkö sadehousua pois päälle ja tuulitakkiin vai sadetakkiin, kun kohta taas tulee varmaan vettä. Ja 5. päivän matkanteko alkoi aavistuksen apeissa mielenmaisemissa kääntäessämme selkämme Padjelanttan suurille järville ja suunnatessamme Padjelantta-Ledenille, mikä veisi meitä kohti Tarradalenin laaksoa. Ympäröivän maiseman kauneus ja vaihteleva säätila kuitenkin kirjaimellisesti toivat meille toistuvia valonpilkahduksia. Tänään mieli ja maisema olivat selvästi yhtä. Viimeistään Tarradalenin laakson tultua näkyviin viimeisetkin pettymyksen rippeet pyyhkiytyivät tuon kauneuden tieltä. Etsitään telttapaikkaa ja täällä on paljon hyviä paikkoja. Tää on nyt vaan hyvistä telttapaikoista sitä parhaan hakemista. Ja tässä se paikka nyt on.
Kes pörrii aina siinä meni. On hervottoman kokonaan. Jäät tulemaan päin. Luonto on pelottava. Täällä ihan rauhassa vaan omissa oloissani valkosipulipilkoja ja sit joku murhakone iskee. Vaikka mulla oli puukko kädessä. Sekin. Siksi se varmaan lähti pois. Mut se on jännä, siitä tässä kävi se poro. Tossa ihan meidän niin teltan takana, vaikka me istuttiin tässä. Se oli aika rohkea poro. Se vaan pyöri tässä ja hyppeli ympäri puroja ja maita ja mantoja. Ja Herkkutattipasta tosiaan. Nyt on kerätty tänä syksynä hirveästi herkkutatteja. Niinku kymmeniä kiloja. 10 kiloja? Mitä? 10 kiloja ainakin tuolta metsästä. Mut sitten ne putsataan ja sit niistä menee paljon pois. Ja sitten ne kuivataan. Mut mulla on monta sellaista hienoa pöntöllistä kuivattua herkkutattia. Niin tätä varten. Tätä pastaa varten. Saadaan tommonen kupillinen. Siellä se nyt pikkuhiljaa porisee. Herkkutatin ja härkikset ja valkosipulit. Sitten tulee vielä lopuksi nämä parmesanit ja sitruuna-oliiviöljyä unohtamatta. Tällainen pieni 100 gramman jööti parmesaani. Ihan vaan, että saadaan pikkasen sitä siihen pinnalle, niin leikataan. Yritän tehdä tällaisia kauniita lastuja siitä. Ja joka 3. oma suu. Rupesi vähän sataa samalla. No aina yhtä hyvää. Erityisesti täällä erämaassa maistuu vielä paremmalta. Täällä on vähän joku sammaleen pala täällä mukaan. Se vaan uppasi sinne syömään. Yksi päivä vähän pastaa, yksi päivä sammalta. Nee. Se tuli mun suu. Luonnon kauheudet. Hyvin totuttu tähän luonnossa elämiseen. Tehty tämmönen oikein turvallinen pesä tänne, ettei tarvi olla tuolla liian läheisessä yhteydessä kuitenkaan. Koppakuoriaiset yrittänyt koko ajan tulla meidän tänne sisään ja saadaan ihan paniikissa niistä. Paniikki on väärä sana. Mitä sanaa sä käyttäisit? Epämieluissani. Okei, korjaa. Saara on ollut epämieluissaan koppakuoriaiset, jotka on meidän teltaan sisällä. Tämmönen löytyi vielä täältä rinkasta uumenista. Tämmönen köntsä. Tää on kuivattua hedelmäsosetta. Siellä on mango, sit siellä on tyrniomena ja jotain trooppista hedelmää ja tämmösiä. Näistä tavallaan olisi tullut semmosia remmejä, mutta sit mä en jaksanut enää tehdä niissä semmosia hienoja remmejä. Tää on ihan saman makuista. Tää on tämmöstä, mutta tää on vähän niinku unohtunut syödä. Tää piti olla tolleen välipala. No, mutta voidaan laittaa nyt sitä palaa lisukkeeksi. Mä myös kokeilin kuivaa hilloa ja sitä onkin ollut jossain meidän aamupuureen joukossa. Okay. Hillon kuivaus. Siitä tuli semmonen vähän tahmanen kans tämmönen niinku levy. Ootko ihan varma, että tää on syötävää? Tässä mun palas lukee Marttiini 60x40. Se on erittäin syötävää. Se on nimittäin semmonen tehty semmoisella silikollisella leivin alustalla. Ja sä oot varma, että tää ei ole sitä leivin alustaa, vaan tää on sitä, mitä on kuivattu? Täysin varma. No joo. Se on vähän repes niin kuin se on leivinpaperin revennyt kyllä. Oi. Tää on hyvä, kun tää lämpenee tää levy. Nyt se pehmittää sen valmiiksi. Se ei tarvitse pureskella. Sitten se sulaa suuhun. Sulaa tosi nopeasti suuhun.
Kello on tosiaan 12 ja nyt lähdettiin vasta liikkeelle. Tänään tosiaan mennään semmoinen 10-12 kilsaa tonne Laakson pohjalle ja siellä on sitten, pitäisi odottaa ihan kunnon ruska meitä, että sieltä sitten joku kiva telttapaikka. Mun ateria. Saaran ateria. Mikä on ero? Se on kaikki sattunut tosiaan pohjalla varmaan. Sanoisin, että ero on se tässä esille panossa. Näiden vuosien aikana olemme huomanneet, että ruskan väriloista on vaikea sanoin kuvailla. Se pitää itse kokea, jotta tuon väriloiston uskoo todeksi. Ja nytpä se alkoi porottaa. Piti ihan laittaa noin pipo päähän, että ei korvalehdet palaa. Tänä aamuna kun herättiin, niin meillä oli vielä viikon ruuat rinkassa. Ja sitten oli silleen, nyt on tosi kevyt rinkka. Aika hassu juttu, että jos pakkaisi normaalistikin viikon vaellukselle vähän silleen minimalistisemmin, niin olisi tosi kevyt rinkka kun lähtisi. Saara, sä missasit taukopaikan. Mennään kaatuu taaksepäin. Energialla eteenpäin. Hirveellä vauhdilla lähti kyllä nyt. Joo, oltiin jo hetki katsottu telttapaikkaa, etitty siinä. Tossa mentiin tuolla vähän matkan päässä polulla ja sitten mä kävelin eteenpäin pitkospuita ja sitten jossain oikealla mun perifeerisessä näkökentässä vilahtaa semmoinen vihreä tasainen alue. Olihan se pakko käydä kattoo ja siinä on meidän täysin tasainen, no lähes tasainen telttapaikka. Ja tällaisilla näköaloilla. Hoppla. Mitä täällä on? Kun me käveltiin tänne, mä kuulin jostain veden lotinaa, mutta mä en nähnyt missä se on. Niin lähdetään etsimään. Tästä mä kuulen edelleen ihan pientä veden lotinaa. Mennään etsiä vettä. Tässä on sangen vähän. Mutta tuolta lotina kuuluu tuolta kauempaa. Mennään vielä eteenpäin. Täältä se nyt jostain kuuluu. Kokeillaan, jos laitetaan vaan tää sinne, niin ilmestyykö vettä. Meillä on vettä. Missä se on? Tämä on luonnon oma tämmönen vesiautomaatti. Jee, puolukkaa! Vihdoin! Ei ole toistaiseksi näkynyt paljon marjoja täällä. Nyt saadaan hyvät puurot ja ehkä illallisetkin. No, Saara on kyllä kaiken keräilyn. En sanoisi ammattilainen, mutta tykkää tosi paljon. On se sitten marjaa tai sientä tai mitä vaan. Niin. Iskä on pieni sellainen keräilyhulluus tai keräilyvimma. Heinäkuun lopusta tonne elokuun loppuun on aivan hullua aikaa meidän perheessä. Se on ihan tolaltaan toi nainen. Monta pakastinta täynnä kaikkea. Tarvii kuivurihuoneen. Kyllä.
Mun on nyt hyvä puura. Niin paljon päällisiä. Jotenkin vaikea kuvitella, että näin kauniina aamuna, kun aurinko paistaa ja on lämmintä ja oikein tämmönen ihan sää, niin tänään pitäisi sataa säätiedotuksen mukaan 20 milliä vettä. Todennäköisyys oli 100%. Että kyllä se sitten aika varmasti tulee jonkinnäköinen rintama sieltä. Että yritetään nyt edetä mahdollisimman monta kilometriä ennen kuin alkaa sataa ja sitten leiriydytään. Toi polku menee sen verran rivakasti, että varmaan ainakin puolet päivän kävelymatkasta ehditään tehdä ennen sitä sadetta. Tai riippuen tietenkin milloin se alkaa. Hassua, että nyt kun on reissu hieno aamu, niin tänään pitäisi olla kovin sade. Outoa. Onks hienoa? Oli semmoinen taianomainen, kun ei täällä ole ollut paljon tommosia, tai siis tää oli ainoa kirkas aamu, niin vitsi miten se tuntuu heti niinku semmoinen satukirja-aamu. Kyllä toi polvi vaan kipeytyy tässä aamukävelyssä. Mutta ei se enää leirissä ole kipeä samalla lailla kuin aikaisemmin, että kyllä se silleen on vähän rauhoittunut. Mutta huomaan kyllä, että oli se oikein ratkaisu lyhentää tätä matkaa. Että on tässä aika paljon jäljellä. Kyllä se on selkeästi mennyt kyllä parempaan suuntaan, että saa nähdä. Että ehkä voitaisiin jopa kiipeä sinne näköalapaikoille. Mutta pitää vielä katsoa, että tänään ei kiivetä minnekään, niin katsotaan vielä mikä se huomenna aamulla on, että miten sinne uskaltaa lähteä. Tuolla on yksi hienoimmista vuorista tällä Tarradalenin alueella, Skaikka, kohoo ylvästi muiden ylle. Melkein 1800 metriä. Vitsi mä säikähin. Kui pieni. Apua. Meinasin just sanoa äsken, että tässä on niinku kuivaa sateen edellä ja odotellaan sadepilviä tuolta tulevaksi. Mut sit jatkuu ihan tämmöiset olemattomat. Alkoi ripsuttaa ja kunnon tämmönen viidakko. Mä en tiedä onks nää tunturikoivuja vai mitä nää on, kun nää on niin valtavia, ihan normaali koivun kokoisia täällä. Kello on vähän yli 1 ja syötiin lounas just äsken ja nyt täällä alkoi vihdoin vähän sataa. En tiedä oliko kuinka toivottu, mutta odotettu. Takki ehkä vähän vuotaa, koska musta tuntuu, että hartiat on jo nyt mennyt kosteeksi läpi. Mullakin on ihan märät hartiat. Ne on nähnyt monta reissua. No. Ja kengätkin on nyt ensimmäistä kertaa vaelluksella silleen kosteet, mutta nyt ne alkaa mennä kyllä märäksi. Mut ruskan värit on hienot, kun sadesää jotenkin voimistaa sitä hehkua. Tässä mun takana on Gurak-johka, niin mennään sillan yli ja sinne rinteen juurelle sitten yöpymään ja huomenna sitten katsotaan, jos lähdetään sitä rinnettä pitkin, ei sitä rinnettä, mutta viereistä rinnettä pitkin ylöspäin vähän katsomaan korkeammalta maisemia. Nyt loppu sade. Aina ennusteet on pahempia kuin mitä todellisuus. Se on joka kerta näin. Lähdettiin oikaisee tonne sillalle. Tietenkin on mahdollista, että sillä on joku syy, että miksi tästä ei mene polkuun, joka menisi silleen vähän järkevämmin, vaan mutta nyt kun mennään 500 metriä näin, niin säästetään kilometri kävelyä. Sitten on taas asiallista menoa. Tätä oli jo vähän ikävä. On ollut
Vähän turha helppoa tää polulla kävely. Jäädään sinne. Tuulee. Tilattiin säätiedostus ja ei ole tosiaan mitään lumimyrskyä tulossa, sääli. Ei ollut myöskään vesisadetta ja sumuukaan luvattu, niin päätettiin, että nyt kun me ollaan tässä näin niin kuin tultu tämän joen yli, niin kiivetään tänne Ylängölle ja sitten mennään tonne varmaan vaikka tuohon Nypyn päälle olevan järven rantaan johonkin tänne näin telttailemaan, niin sitten nähdään hienosti toi laakso. Kaikista ilmansuunnista tietenkin se on vastatuuli, mihin joudutaan nousta toi ja nämä puuskat, mitä nyt tässäkin tulee, niin jotka tätä telttaa heiluttaa, niin vastasta tulee olemaan. Niin, ja telttakin lähtenyt monta kertaa. Niin, no kun tässä on niin huono toi maa, enkä mä aluksi laittanut sitä kivillä kiinni. Polvikin voi ihan hyvin tällä hetkellä, niin voidaan vähän hilpasta tonne ylämäkeen ja sitten hilpastaa takaisin, kun aamupäivä koittaa. Mennään nyt. Wow. Kyllä taas kannatti kiivetä. Mielestäni aina kannattaa kyllä kiivetä edes vähän. Et se, että menee just siihen puurajan, ei tarvitse mennä yläpuolelle. 100-200 metriä ylöspäin, niin sitten se on aika paljon. Mut näkee ihan eri tavalla sitä maisemaa. Pohdittiin ensin, että jos olisi eka etsinyt tuolta ylempää ylityspaikan, mutta se on hirveet säätöä, että löytyykö sellaista, niin helpompi vetästä tästä vaan kroksit jalkaan ja mennä molempia jokeen yli kerralla, niin ei tarvi kahteen otteeseen kikkailla mitään. Oliko vaikea? Se oli vaan pitkä. Ei ollut vaikea. Vähän piti etsiä, kun siellä oli semmosia selvästi syvempiä kohtia. Niin oli. Kierrellä silleen, että ei menisi housut märäksi. Vuoristossa kulkiessa on erittäin antoisaa nousta Ylängölle ihailemaan maisemia. Satoja metrejä noustessa pystyy paremmin kokemaan vuorten korkeuden. Lisäksi Ylängöillä avautuma avara maisema saa kulkijan tuntemaan itsensä hyvin pieneksi. Vaikka kuinka kävelet eteenpäin, massiivisten vuorten ympäröimänä et tunnu liikkuvan juuri lainkaan. Mielestäni tärkeä pointti, kun menee tällaisessa louhikossa, on se, että ei pidä luottaa liikaa näihin käsiin, koska
tai sauvoihin, kun ne saattaa liukastua tai lipsahtaa ja sitten muuten menettää se tasapaino. Et ottaa vaan silleen pikkasen tukea ja sitten pääasiassa niin jaloilla paino. Ja sitten se menee ihan hyvin. Tässä oli aika syvää, mutta virta ei ollut kova. Kyllä housut kastuu. Ois pitänyt ottaa pois. Niin. Tultiin tämmöiseen Almanchakha pienen tämmöisen nyppylän melkein päälle. Käytiin tosi ihan huipulla katsomassa, että olisiko siellä joku telttapaikka, mutta ei, se oli ihan rakkakivikkoa, louhikkoa. Sitten täällä pieni järvi tämmönen, tai mikä toi on lätäkkö, niin mihin tultiin, niin tästä ei oikein oo mitään maisemia minnekään. Niin varmaan syödään vähän välipolaa ja sitten lähdetään tonne alaspäin, rinnettä alaspäin, kun sieltä nähtiin, että siellä olisi aika hyvät maisemat sitten siihen laaksoon. Vettä sataa ja jää mennä tämmöistä tosi jyrkkää rinnettä alas. Mutta tuolla näyttäisi olevan tasaisempaa ja vettäkin, niin katsotaan, jos sinne laittaisi teltan pystyyn. Ei tää ollut ihan louhikkoa, ei tänne minnekään olisi saanut oikein kunnolla telttaa. Etsittiin hieno telttapaikka, että pääsis sitten viettämään iltaa ulkona ja kokkailemaan siinä ja käytettiin sen jälkeen aikaa ja katsottiin sääennusteet. Nyt on luvattu tosi kirkasta, oikein niinku ihan kirkasta iltaa ja yötä ja no, vettähän tuolla nyt sataa. Ei ole silleen sateetonta päivää ollut. Tavallaan viime vuonna oli se, että 105 päivää putkeen, mutta tänä vuonna on kyllä ollut tosi hyvät säät silleen, että ne on tullut enemmän niinku kuuroissa. Eilen oli ainoa, kun sato enemmän. Vaelluksen viimeinen aamu oli kirkas. Aurinko nousi vuorten takaa värjäten maiseman kellonpunaiseen hehkuun. Tuntui, kuin erämaa olisi näyttänyt meille vielä parastaan näinä viimeisinä hetkinämme siellä. Toivottaen meidät jälleen kerran tervetulleeksi, kun seuraavan kerran tänne palaisimme. Ja kyllä me palaisimme. Toinen ruskavaelluksemme Sarekin ja Padjelanttan erämaihin oli vastoinkäymisestä huolimatta erittäin antoisa ja ihmeellinen. Ja vastoinkäymisistä johtuen myös hyvin opettavainen.
Jatkossa suunnittelisimme lyhyempiä päivämatkoja välttääksemme rasitusvammat. Se tekisi vuoristossa vaeltamisesta myös entistä nautinnollisempaa. Turha tänne on tulla pelkästään kilometrejä nielemään, ja emme toki olleet tulleetkaan. Oli kuitenkin tärkeää huomata, että nyt liiallisen kärsimyksen raja oli ajoittain ylitetty. Mistä tietää, että on rakastunut erämaahan? Siitä, että viimeisenä päivänä sieltä pois kävellessään, koetuista kivuista ja vastoinkäymisestä huolimatta, vilpittömästi odottaa jo seuraavaa kertaa, milloin nuo vuoret näkee uudelleen.